navigaatiovirhe. Jos mä laitan automatiikkaa nyt päälle, niin siellä ei ole kaikki koko. Kyllä se lähti. Nyt mulla on täys kaatu. Tosi paljon vaihtelee. Ei tässä oo tullut ihan nyt onneksi. Nyt on ilman mitään automatiikkaa. Ja kato kun se lähtee yhden puolen ylös. Ei se voi olla noin. Toi on kyllä ihan outo joo, tosiaan ja yksi potkuri jää perään aina. Tuo takteri painavasti sit polttaa. Noniin, lähtihän se. Toi yksi pyörii hitaammin. Mietin, että mikä... Tässähän voi just kalibroida tässä ohjaamista. Kato. Noniin. Siinä ei oo automatiikkaa, niin mä en uskalla lentää. Niin nyt se oli se pois päältä. Oli. Mitä sä oot päällä? Mitä se tapahtuu? Nyt se on päällä ja mulla on täys kaasu. Eli ei tapahdu mitään. Ihan oikeesti tässä. Oho.